No niin, ja täällä olemme Palettaunissa. Henk kuoli viimeksi. Vähän on surullista meno, mutta... Nyt meillä on tarkoituksena surffata tuonne tapaamatta yhtään Pokemonia tässä matkan varrella. Meillä on nyt se repeli. Niin, no joo, pistä repeli päälle. Jyys. Sitten... Joku mä saan kärkeä. Muuta. No, älä... Tai no... Älä... Niin, no, ei tässä ehdi tulla mitään välillä. Menet vaan sinne, niin... Sinne, niin, noin. Nyt me Pokemon sitten... pyöritään tässä. Toivomme Tangelaa. Pitääkö se nopeutuksella vetää vaan? Mitä? Nopeutuksella vaan, joo. Joo. Musta tuntuu, että meidän repeli loppuu kyllä. Eipä sinne ylös varsin. Siihen, niin... Jos se repeli loppuu ikävästi, niin... Sitten meidän pitää käydä ostaa uusi. Mitä eroa muuta oli superrepelillä ja repelillä? Onko se vaan se askelmäärä? Superrepel on vaan kestää pidemmän aikaa. Max repel on kaikista isoin. No niin. Onko meillä muita repeleitä? Ei meillä vaan olla. Me ei hirveesti niitä olla ostella. No sitten me mennään ostamaan. Okei, pikainen matka tuonne. Vaikka Futsiaan. Tai no ei Futsiaan, se on vaikeassa paikassa. On Saffroni. Zump, noin. Missä oli Martti Ahtisaari? Se on siellä ylhäällä, tuolla noin. Näin. Repel, siis alkoipas hyvin tämä. Vasta vaikka... Viis. Niin. Näin. Thank you. Sitten lennämme takaisin Pallettiin. Elikkä tosiaan, jos nyt ei ole ihan internetti pettänyt tätä navigaattoria, niin meidän pitäisi löytää vain tangeloita ja pitchottoja tästä ruohosta, kun meillä on repeli päällä ja Kikkonen edessä. Ai, ja sehän on edessä, eikö ole? On. Hyvä. Hello! Tangela on siis ainoa ruohotyypin Pokemon, mikä meillä on mahdollisuus vielä saada. Näyttää vähän pahalta. Onko internet pettänyt minut? Minusta tuo repeli, niin onko se ykköskenen se kato, että se vaan torjuu kaiken. Ei se voi mennä niin. Miksei? Ei se voi. Pitäisikö se sitten olla 31? Niin. En tiedä. Se saattaa olla. No, ei niitä ainakaan näin. Käynkö me hakkeen Pirkko-koneelta, kun se on 30? Tai eikö se riitä? Joo. Voidaan kokeilla. Eikö tässä nyt mukaan oikein aata? Eikö vittu? No, pistetään tähän pauseja silleen kivasti. Joo, pause. Noniin. Oletettavasti tämä tulee tähän jaksoon. Eli haimme PC:ltä Pirkon. Ja nyt annamme hänelle yhden levelin tässä kivasti. Tälleen ja... Varovasti. Joo, ei haluta tätäkin tappaa. Sen voisi siirtää ylös. Aivan. Paisun. Ja sitten lähdemme kokeilemaan uudestaan hommia. Katsotaanpa. Vittu. Älä tuhlaa iskuja. No, vittu. Eikö niin, täällä on monta tää Aurora Beamia, no sitten ei mitään. Aha. Noin. Hila. Poison. Go away. Poison go away. Noin. Ups. No, musta on näin. Bellspray. Kyllä Krissa tuli vastaan. Toivottavasti se ei osaa vaan mitään ruohoiskuja. That wouldn't be nice. Yes. It could end very badly for us. Again. Niin. Mä palataan. Vaikka se onkin superi. Voi perse. Vaja pois. En. Mutta kun... Näin. I know this. Kiilaa sitä. Oi. Minä osaan pelata. Pelää hulun. Että. Oh, that's so scary looking. Se käytti whirlwindin. No. Nyt voit vaikka klämpiä sitä. Moi. No. Eli kaikki menee ohi.
Taas pois, niin älä nyt viiti. Vaihda pois. No fassi taas. Healings, healings! Ai niin, ui saatana. Olisit voinut vaihtaa vaan. No, joo. Expaa? No, sori. Mä nyt heal. Mä nyt vähän kädetän lievästi. Älä huoli. Come on. No. Mikä meillä on taas? Sleepy. No se ei paljon tarvi enää. No käydään Pokecenterissä, meillä iskut loppuu. Niinpä. Mennä vaikka sinne. Ups. No. Kyllä melko sähälinkiä tää. On kyllä, älä nyt viiti taas. Tässä kuuluu, että antidootit loppuu. Mm-hmm. Jos uskalla tehdä taas poison powderin, niin haista paska. Tulee nyt käyttää monta noita aurorabiimiä. Come on, tää on nyt liikin puolitta mennyt. Hei, pokeflote. Niin, meillä on tämäkin. Toivottavasti ei käy samoin kuin rasvikselle. Ei. Ei. Sieltä olisi tullut poison powderi. No niin, saatiin se leveli. Elikkä... Things and then... Tai no siellä äitillä voi kyllä hiilata. No ihan sama kuin sentterissä. Noin. Nyt takas kotiin. Vittu, tää on kyllä eeppistä säätää yhden vitun tangelan vuoksi. Pitää koittaa. Mä ajattelin, Hinkkakin ehuras henkensä sen meidän tangelan vuoksi. Se ruisku surffailepa meille hieman. Dumpa dumpa dum. Noin. Sitten röpöliä. Yritysnumero monta. No voi paska. No se voi pitchottu sitten. No. I guess we'll catch it. Tai ainakin yrittää. Uskaltaanko me lähdetä hyökkäämään tällä? Armankin. No heitetään au. Come on, defenset. Joo, hyvin pelaa. Mitä vielä toinen aurora beam? Noin, nyt se onkin kivasti heikkona ja sitten... Vittu. Itens. Pokeball! Matkaan! Alas B. No. Oh no! Ensimmäisen kerran petti! Mitä tämä on? Ai. No, kokeile ultrapallo. Ultrapallo. Matkaan. No, sä lensi hienosti. Sinne jäi. No, haluanko antaa pikaa nimeen? Joo, käytän nimeksi laitetaan. Tämä nimi voisi olla Risto, ihan Hinkan kunniaksi. No, vaikka. Kyllä. Tämän saatanan pitchoton vuoksi me menimme Hinkan tappamaan. Okei, sitten. Sitten meidän pitää ruveta surffaamaan alas. Sinne parailla. Vietänkö me jotain noin tuo Pirkko nyt tällä ryhmässä? No. No en minä tiedä, vois sitä pitää. Sitä vois kurkata, oppiiko se mitään. Että milloin sen kannattaa kehittää. Sehän tosiaan kehittyy sillä vesikivellä kanssa. Aja. No katsotaanpa tässä vaiheessa. Paus. Joo. Ei opi mitään kovin järkevää. Lähdemme ruiskaamaan. Joo. Surffaamaan. Niin meillä onkin nyt röpöli siinä vieläkin vasta effektissä, niin... Niin, älä nyt pyöri siellä turhaan, vaan mene alaspäin. Toi tapetaan kouluttajia. Näytänpä Rusku saa varmaan koulutusta tuolla seuraavassa paikassa sitten, koska siellä on tuli. No no niin, no vetä nyt, aha. Miten se tämä täällä uskentelee? Kysymysmerkki. Niin, kelluu siellä muskeleidensa avulla. Kalju kelluu siellä. Ei kun pitee siis. Vaittu. No. Hups, keikkaa sinne kippas.
on kyllä tosi vaikea kertoa, milloin tämä pitäisi loppua tämä nauhoitus. No, vetää siihen varttia, that's it. Tulee vähän lyhyempiä jaksoa vaihteeksi, ei varmaan haittaa. On vähän kikkailua tämä. Saakeli, soiko? Miksi haukotuttaa ihmisiä? Koska on väsynyt. Tässä hakee varmaan jotakin piristeitä tuolta kyökistä. Niin kai. Näinkö tässä ajatellaan vielä? Q-ball. Siellähän olisi jääkermaa muun muassa. Laitetaan... Timppa. Timpalla on jo... No. Se on 42. No ihku. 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 Ihku, ku, ku. Meri puhdistaa kehon ja mielen. Niin, pitäisikö meidänkin mennä uimaan mereen? Ehkä. En kyllä tiedä kuinka paljon se auttaa. Sitten pitäisi varmaan sillä kellua pari tuntia. Ei varmaan se kyllä riitä. Merivesi on kyllä suolaista. Se ei, ei oo kivaa. Mä kun Kanaarialla olin tuossa vuosi sitten, niin... Vai en minä tiedä milloinka se oli, mutta olen ollut Kanaarialla ja siellä uitiin meressä ja se merivesi oli suolaista ja se ei ollut kiva, jos sitä meni suuhun no, tai silmiin. Ihan sama kuin käy Haajaluodossa ala, sielläkin on merivettä. Ah! What is this? Smokescreen. No älä nyt. Kuolee. Miten voi failata tuijottamisen? No en. Katso risti. Derp, I am leering you. I can't see you. Esitys. Vater Günster. Ihku, you can do it. Flylla vaan. Mutta jos se missaa. No, sitten se missaa, mutta ei se missaa. Hienoa. Ja miten se muuten oli? Oltaanko me saatu ottaa se, että noin... toinen hinkka sieltä mestasta. Ei, koska me napattiin siitä samalta routelta jo. Eikö niin olikin? Rupesin vaan miettimään, että olisiko meillä olla varaa hinkka, mutta eihän meillä voi. No ois siinä voinut olla, jos... Niin, jos, niin, jos oltaisiin. Jos minä niin. En olisi silloin joskus sanonut, että napataan tästä Pokemon. Niin. Ah, mitäs noita menneitä? Ei mikä siellä on. Siellä on miehiä. Ne olisi voinut tapella siitä vedestäkin. No niin, ois. Oh well. Niillä on makin kappeja. Ai! Laitko käden pöytään? Ei, kun mä löin kädellä kättä. Miten se noin. Voi sattua niin paljon? No, ai saakeli! Lyöpä itse noilla hitoo... Ei nyt rystyset oo, mutta mitä onkaan. Onko ne rystyset? No ei, niin. Oikein lolla. Oikeesti! Splash attack! Sä sanoit, että sulla on koko vitun tiimi niitä, niin saat. Sillä on. Älä oikeesti viidi. Speed. Joo, ois vaan... Wing attackin. Joo, wing attackin mennään. En vaiha. No, expa, I guess. Aika vitun paskaa expa, mutta expa. 1-1-5 vaan. No, sinne kippas. Moro. Mitä sinulla on? Haluatko tietää, miten kalat purevat? No en oikeastaan. Tällä voi olla jopa jotain ehkä kovempaakin iskua. Vitu makikarpit. Pek, ai. Noksin. Ai. Sattuu kirjaa! Nyt meni kyllä katsojilla korvat. No, siinä vähän meni. Minä sitä editoin pienemmälle. Dieter! Fly away. Di 666. Oh my gosh, this is a satanic experience. Ernie. Mulla on hyvä imito Pokemonia. It flailed. Kalottavan kuulosta. Joo. No, pitää mennä sitä bändiä jauhaamaan tuossa vaiheessa kyllä. Pitää päästä purkamaan nämä ihme musiikilliset aggressiot. Niin, minähän...
omistan kivasti rockbandin ja sitten sitä pelaan paljon ja soitan kaikkea expertillä ala. Olen hirveä yli-ihminen. Übermensch! Paitsi että niitä koskettimia tietenkään, että ei voi soittaa expertillä, kun ne tällä hetkellä ei muu. Traineri! Mutta kato se yksi jätkä, mikä meistä tapettiin. Ei. Kato. Eikö, tai eihän me... Kato, ei. Sä tykkää Mountain Passista. I told you, bro. Mitä? Sä tykkää Mountain Passista. Niin, tykkääkin. Tyhmä jätkä. On täällä varmaan yksi vielä, mutta on varmaan just jossakin tuolla puolella. I have a feeling. Tai sitten tuolla. Tai sitten tässä. No siinä on yksi. Right now I am triathlon meet, joo. No. Sillä on miitti keskellä merta. Joo. Aika yksinäinen miitti. Tuli vielä se kummelin ladojen kokoontumisajo. Tuo yksi surullinen jätkä kuin vituu jäätikön keskellä siellä ladan kanssa. No niin, saihan se sitä leveliä. Elämän tarkoitus. War Turtle. Pas. Nyt kun olis tuo kissa tai perä. Niinpä. Mutta olemme kokeneet suuria tappioita eeppisen matkamme aikana Pokemon mestariksi. Korjaan Pokemon metsuriksi. Metsuri. Kyllä. Eikö muka? Kuoleehan se. Vittu! Se just uppas sen defenseä. No so. Minä taklaan sen hengiltä. Nolo. Ha ha ha. Ja flinchas vielä meidän takleen. Aattele. Pant! Sillä ässät jää pois. Mikä sillä on vikaan? Pants on the ground. Ah! Tunne aurinko ja tuuli! The sun. Even more beautiful. Oh yeah. Kyllä. Miksi ihku on tässä? Mä tiedän, koska en tiedä. En tiedä. Loogista. Ai. Eikö niin vittu, tää iskee varmaan taas sen 5 kertaa. Haista paskaa! No, sinä haksasit, kuinka julkeat. Etelänpä sinkki tonne vaan kerrankin. Mä en jaksa tällä ihkulla kikkaa. Zink. I'm gonna make you sink, boy! Get it? Se on vesipokemon, mä upotan sen. Flinch. Vitsi, oli oma keksimä. Ah! Joo. Maisteri ääntelee. Se oli tentaviileä. Superkerle. Ai kerle, miksi et ollut 35 leveliä? Niinpä. Sidra! Mikä olisi Dra? Mikä olisi Dra? Dragon. No, et sä nyt tajunnut ihan tää mun ideaa tässä, mutta uudella. Niin. Dra. Niin. Dra means niin. Nothing. Niin, mutta mikä se voisi olla? Se on Dragonin osa. No niin, mutta... No joo. Unohda vain. Jau! Minä hävisin! No niinpä sinä teit. Mutta meillä on nyt meillä on nyt niinku 4-2 tilanne. No niin, Fasse ja Ruiskin on vähän niinku retardusi. Eipä tää timppaa niin mukava mies. Nyt varmaan tulee se saari kohta. Kaneeli saari, missä olet? Oletko ei siinä? Ole kaneeli. Se on kaneeli saari. Oh my god, it's so brown and down. Fucking everything. Oh no, merpeili oppa. Mä ajattelin, että kun vitu secret limppu hyökkää sieltä jotkin puskosta taas. Se on Martti. Niin onkin, mutta mä katson mitä täällä on. Osta palloa. Osa revivejä. Inka! Pernanaa! Iglu! Ei sitä kukaan kaipaa. Sori Iglu. Tämä on totuus. Minä kaipaan. Ai joo. Hei, teikö mitä? Mä oon nautittu aika kauan. Joo. Tota noin. Sulle tulee paljon editointia. Oh well. Tai sitten jos me saa pitempiä jaksoja tähän mennessä, niin sitten ei. Joo. Tämä yksi loppuu tähän. Se on moro. Moi.